nappaa, katsotaanpa näitä posteja nyt tästä läpi. Saa lukea video. Moro Pottu, toivottavasti saat selvää tästä. Mun käsiala on huono, vaikka on jo 15V. Oon seurannut sua jo pitkään ja oot tosi hyvää tekeen videota. Sillä oot oma itsesi ja sanat asiat just niin kuin ne on. En hirveästi keksi tähän mitään, mutta jatka samaan malliin, äläkä anna hiekkäpilulissin häirit sun videoiden tekoon. Pistähän tarroja tänne päin tulemaan. Tuossa alhaalla osoite, älä näytä sille videon. No niin. Siinä on näköjään kaksi tuommoista Simpsoni tuoksu kuusta aatto. Ei mitään. Kiitos niistä ja laitetaan sitten tarroja. Tarroja tullut kun minä olen lisseen niitä vuonna. Siinä on sitten tuollainen piirustus. Tämä taisi tulla sitä miitistä, Kajaanin miitistä tämä. Eli aina kun tämä kirjekuori on, niin niissä tullut sitten tarroja. Tarroja, kun minä suon. Moro Pottu, täällä kirjoittaa kaksi poikaa Haukiputalta. Ollaan katsottu sun videota jo pitkään. Ja ne on tosi hyviä. Niille saa aina naurata. Ala tekemään niitä paistivideoita. Ne on tosi hyviä, varsinkin sinun tekeminen. Voisitko lähettää muutamat tarrat ja parit nimmarit? Saa. Siellä on kasattu tuommoinen, jotta piirustuksia on tuossa. Ja siellä on sitten tuommoinen avoimen peräkki. Jouko. Jouko, eipä jouko. Saa lukea videolla. Moro Pottu, ollaan katsottu sun videoita jonkin aikaa. Sun videot on hauskoja ja parhaita. Silloin kun on tylsää, sun videot piristää päivää. Ja sulla on sepökoira, jatka samaan malliin. Niitä ja Art. Tämäkin taas tulla sitä miitistä tuo. Siinä on tuommoinen piirustus. Tuokin taas tulla sitä miitistä. Siinä on semmonen fanartti. Tuossa on hieno. Tuo mennään seinälle. Seinälle ja näitä muitakin piirustuksia mennään seinälle, että sinnehän minä niitä olen laittanut. Pitäkää niitä nyt johon niillä, että kun niitä kertaa lähetetään. Joo, ja tämä kirja on sitten sitä miitistä. Miitistä sitä paketin mukana, mikä on. Tässä on sulle pari pulloa vissyä ja Brunolle tietenkin pari pakettia herkkuja. Oltaisiin ostettu sulle vielä mansikkasaippua, mutta ei löydetty sitä kaupasta. Sanotko vielä terveisiä Kajaanin Hokin C2 joukkueelle. Kiitos kaikista videoistasi. Terveisiä Pimsaloorolle. Joo. Elikkä Kajaanin Hokin C2 joukkueelle terveisiä. Terveisiä. Vieläpä on kilmuja ja kilut otetaan sinne. Tepoilipinssi. Noppa. Kolmonen, eli kolme työntöä. Siinä on itse tehty tarrake. Itse tehty tarrake. Kirjekuori. Päivää Pottu, oot paras blogaaja, jonka tiedän. Olet myös ensimmäinen, jolle laitan fanipostia. Tuleeko talvella linttävideota meseillä? Enpäs tiiä, kehtäkö sitä. En tiiä, kehtäkö sitä nyt. Mersua raiskat. Laitatko muutaman tarran tulemaan, et sais velillekin asti antaa. Toivottavasti tarrat sopii tuohon mun laittamaan kirjekuoreen. Viittitkö kirjoittaa erilliselle paperille pari nimmaria? Terveisen suuret fanit Kiuruveille.
Moro Pottu. On 16-vuotias tyttö ja mä oon jo jonkin aikaa katsellut sun videoita ja ajattelin pistää sulle posti. On yksi lemppari tubettajista ja sun juttujen laatu on niin perkeleen mahtavaa. Aamulla joskus tänään 4.9. katsoin sun aamun avauksen aamulla, kun venäsin bussia ja nauroin ääneen niin, että kaikki ihmiset mun lähistöllä katto paheksuttavasti. Meinasin kustaa housuun, kun nauroin niin vitusti. Ja sitten sun tarinanurkkas, ei vittu. Se sun mentos kolaa haaste on niinku tuhansien naurujen arvo. Laitan mukana muuten postitus sydämit ja jos viittisit pistää tarroja tulemaan. Ja jos friendille samaan kuoreen myös. Pitäähän sitä friendille kanssa laittaa. Saakeli, kun mä en löytänyt näin iltasilla mitään muuta paperia kuin tän saatanan meitpurstin kirjepaperi, mutta väliäkö sillä? Ootko muuten ikinä vetänyt kunnon känneen ja syönyt ihan vitusti sipsejä samaan? Jos et, niin hyvä. Se maku, jonka sen illan jälkeen aamulla tulee suuhun, on aivan saatanallinen. Maistuu medälle kananmunalle ja jollekin kurkulle. Oli pakko kysyä, koska herralle taittaa se alkoholi maistuu. Kiitos hienosta videosta ja hyvää jatkoa sulle. Niin eihän mulle. Nyt olit kyllä väärässä, eihän potulle alkomahalli maistu. Ei oo potulle kuule alkomahalli maistunut niin 4 kuukkaa. Tullaanko kohta 5 kuukkaa tätä, että kun ei oo maista. Moro pottukoira, sun videot on tosi hyviä. On käynyt isomman paskamakaasin joku vuosi sitten. Oot hyvä videontekijä ja sulla on parhaat jutut. Sulla on hieno mese ja olen katsonut sun kaikki videot. Jopa jotkut uudelleen, koska ne on niin hyviä. Kerro Brunolle terkku. Voitko lähettää pari pottutarraa kirjekuri mukaan? Ja saanko nimmari? Terveisin 15-vuotias poika Joensuusta. Semmonen. Joo, ja tosiaan niin aina kun se kirjekuori on mukana, niin tarroja tulloa sitten kun minä suon niitä lisseltä. Siinä on sitten semmonen kuva ja moro pottu, tässä pari kyssäriä. Lempiasento. No, takko päähän se on ihan mukava paakutella. Keskiarvo koulun loputtu. Olekohan se osa ollut? 6.5 tai jotta, ehkä. Niin minä muistelen. Ihan hyvää. Montako on naista ollut elämän aikana? No onhan minä parisuhteessa ollut kymmeniä kertoja ja niin ensimmäisen kerran taisin seurustella kuudennella luokalla jo. Silloin ei ihan pillunpeli vielä pääse, mutta siitä ei kauan mennä kun pääsi sitten ensimmäisen kerran. Irtonumerot on sitten nyt erikseen, että kai niitä muutama on kertynyt siinä vuosien aikana. Pussi vai lössi? No kyllä minä pussin usko yleensä käytä, mutta mä en nyt katso se irtonuuskakki, että mikä on sun toiveammatti? Kyllä se on pornoalalle. Lempitupettajasi. No en tiedä, niitä nyt on monia, ketä minä seuraan. Mr. Bigsit ja Kalervo ja aika monia seurata. Ei nyt ole mitään semmoista lempiä, mutta niin paljon on ketään seuraa, mutta ainakin Kalervo ja Mr. Bigsit ja näin. Semmoinen.
Oho. Jaa, sieltä tipahti pullon korkki. Pullon korkki. Moro pottu, mitä kuuluu? Hyvää tietenkin. Olen takablogaaja, jolle lähetä faniposti ja sinun videot on hauskoja ja viihdyttäviä. Ensimmäinen kanava, mikä tilasin, olit sinä. Mutta en keksi enää mitään muuta sanottavaa. Hei hei. Voit lähettää tarjoja tulemaan, jos haluat. Postimerkki on valmiina. Joo, sielläkin on. Kirjekuoria. Laitetaan se tolleen. Vielä on viluja. Hilut laitetaan tuommoiseen hiluloon. Siitä katsotaan sitten joskus, että onko miljoona kasassa. Robot, olet yksi parhaimmista YouTubeista mun mielestä. Aina kun katson videotasi, niin nauran sun mersuun hieno. Terveisiä Bruunolle ja Jaskalle. Lähettäisitkö tarroja? Tarroja tulee ja tarroja menee. Moro Jouko. Oot kyllä vitun äijä ja oot eka ja pika YouTubettia, jolle kirjoita. Et esitä mitään ja puhut suoraan niinku pitää. Videos on 5/5. Jatka samaan malliin. Tilasin Espanjasta sulle mersutarroja. Pidähän Iisalmen lippu ylhäällä. Nähään Iisalmin miitissä. Terveisin Johnny. Trollit laittakaa Pepantini ja Peppu ja Peppu niin helpottaa. Niin. Pepantini ihan vaan helpottaa. Joo, siinä näyttää olevan, että Mersu tarjoaa AMGn tarroja kone. AMGn tarroja. Laitetaan ne tolteen. Pinkki. Pinkki kirje. Ei haise. Eiku. Haiseko sitä hajuuksi? Kirje kuor. Semmonen näkyy. Terve Pottu, ollaan seurattu sun videota lähes alusta asti. Sun videot on hyviä ja kerrohan terveiset Bruunolle. Tässä sulle pari kysymystä. Minkä ikäinen Bruuno on? Bruunohan on 2. Onko Jaska elossa? On. Onko Mersussa nahkapenkit? Ei ole vielä. Voisitko lähettää minulle ja minun veljelle pari tarraa? Terveisin veljekset Sabosta. Eiköhän sitä tarroja järjesty. Terve Pottu, olen laittanut sulle ennenkin postia, mutta haluaisin niitä uusia tarroja, niin voisitko laittaa tuohon mukana olevan kirjekuoren pari tarroja? Mukana tuossa vähän rahaa taimalla sen strippiklubi. Terveisin Santeri Tuusniemi. Ja tuossa on tuota taimalasta rahaa. Mullahan taittaa näitä olla jo 2. Meillähän piässä taimmasen mennyt niin valmiina. Rahat kun käy. Trippi kun toi. Hei Pottu. Terveiset aurinkoista Vaasasta. Oot saanut täältäkin päin Suomea paneja ja uskottaa elää kaverin äidin suosittelema. Kaverin äidin suosittelema. Se on varmaan matura. Matura nainen. Lähettäisitkö 4 tarraa sekä nimmerit meidän 4 hengen tekniikan opiskelijoiden poppulle? Kuori löytyy merkillä varustettu. Porukan ainoana naisina päätin ilahduttaa suloisella käsialalla ja antaa runousuuden sykki. Tämäkö se on tämä runous? Miksi me mitään kamaa sulle laitettais? Mieluummin annettais videoilles aihetta. Saattapi piakkoin paketti sinne lähteä, ellet joskus Vaasan itse kerkeä. Tänne saa aina meidän luot tulla. On Pimsarra jutut hauskat potulla. Hyvää syksyn jatkoa, saa.
Toivottaa lanttukissa. PS, pojille terveisiä, kun tunnistatte nimimerkistä. Paha, että lanttukissa. Mutta sille maturalle, matura-äidille terveisiä. Erikoisterveisiä. Mature. Levy. Moro Pottu. Tässä vähän musaa Mersun ja laiton kirjekuoren mukaan, jos pari tarraa saisi. Jatkahan saman mallin, jos videot on YouTuben parhaimmista. Tee Kuopion make. Bruunolle ja Jaskolle terkki. Joo, se on Kuopion make kirjo. Siinä on levy. Siinä on mussikkia ja laitetaan se Mersun kuuntelu. Siinä on tuommoinen piirustus, että mäkki taittelee niitä miiteistä. Suupelsi on siellä ja foppa ja potti. Siellä on kaikki. Kaikki on paikalla. Kiitos kaikista posteista ja kerran viikossa tullut aina tätä postivideoa. Postivideoa sitten, että sen mukaan mitä niitä nyt tullut ja näin. Niin kerran viikko aina yksi video, missä niitä käydään sitten läpi. Läpi ja näin poispäin. Nyt sinne on tänään, nyt sunnuntainahan sinne oli isommesnomisen juttua, niin minä aloitan siihen videoon, niistä vielä linkin ja näin poispäin. Mutta se on, ciao!